hieman nykyistä korkeampi öljyhinta säilyisi tuonne vuoden loppuun, niin silloin kyllä riski on se, että talouden kasvu pysähtyy tänä vuonna kokonaan. Myös ministeriön työttömyysennuste on edellistä synkempi. Tästä kuviosta näkyy, että tuoreenkin ennusteen mukaan työttömyys alkaa ensi vuonna laskea, mutta vähemmän kuin vielä joulukuussa ennustettiin. Työttömyysaste on vuonna 2028 edelleen korkealla 9%. Julkisen talouden puolella alijäämät jatkavat kasvuaan. Näistä pylväistä näkyy, minkä verran valtio joutuu ottamaan uutta velkaa vuosittain. Tällä vuosikymmenen lopulla velkaa otetaan jo yli 17 miljardia euroa vuodessa. Ministeriö ennustaakin, että velkasuhde eli julkisen velan suhde bruttokansantuotteeseen nousee lähes 100% vuonna 2030. Oppositiopuolueet ovat jättäneet yhteisen välikysymyksen hallituksen talouspolitiikasta. Välikysymyksen syynä on puolueiden mukaan se, ettei hallitus ole saavuttamassa yhtäkään itselleen asettamista talouspolitiikan tavoitteista. Hallitus asetti itselleen tavoitteeksi muun muassa 100 000 uutta työllistä, velkasuhteen vakauttamisen ja alijäämän puristamisen prosentin tasolle. Välikysymykseen osallistuvat kaikki oppositiopuolueet. Ja nyt kun 3 vuotta on nähty ja kun kehysriihi oli hallitukselle viimeinen mahdollisuus korjata politiikkansa suuntaan, kun hallitus selvästi on kykenemätön sen tekemään, niin kun nämä tulokset ovat kaikkien nähtävissä, ne ovat Euroopan huonoimpia talous- ja työllisyyspolitiikan tuloksia tällä vaalikaudella, niin opposition velvollisuus on tehdä kaikkeensa sen puolesta, että maa pääsisi vihdoin eteenpäin, eikä meidän tarvitsisi enää vuotta jatkaa tätä taaperusta. Suomi on edelleen EU:n työttömyystilaston kärjessä. EU:n tilastoviranomaisen Eurostatin mukaan Suomen työttömyysaste oli viime kuussa 10,5%, mikä on koko alueen korkein luku. Toisena listalla on Espanja ja kolmantena Ruotsi. EU-maiden keskimääräinen työttömyysaste oli 6%. Euroopan keskuspankki on päättänyt pitää ohjauskorkonsa ennallaan. Esimerkiksi talletuskorko pysyy siis yhä 2%. Iranin tilanne on kasvattanut kevään aikana inflaatioriskiä ja lisännyt epävarmuutta.